Taalerin väliaikainen toimitusjohtaja Kari Haaparinen. Aloitetaan vaikka siitä, että minkä takia sinä olet siinä. Eli te irtisanoitte teidän toimitusjohtajan tuossa reilu viikko takaperin ja sä oot nyt väliaikaisena toimena niin kuin uusi aloittaa. Niin taustoitko vähän tätä? Miksi näin? Joo, no hyvin lyhyesti. Tietysti Taalerin hallitus käytti Taalerin hallitukselle liittyvää niin kuin päätäntävaltaa tässä asiassa ja se asia, mitä niin kuin Robinin lähtöön on kerrottu, niin se on kerrottu kaikille julkisesti. Et sitä mä en tietenkään kommentoi millään tavalla, kun mä tiedän, mä oon ollutkaan siinä prosessissa. Ja nyt sitten uuden toimitusjohtajan Petskin vahvuudet on varmasti niin kuin siinä, että hän tuntee instituutiokenttää enemmän, on toiminut siellä sillä puolella, on hyvä johtaja ja tuntee myös sitten tämän meidän bisneksen, mikä täällä on. Eli tässä on niin oikeastaan se, mikä syy. Miksi mä oon tässä on se, että hän on nyt vain niin kiireinen omissa nykyisissä pestissään ja sitten tarvittiin joku mies jostain hakea tähän hommaan. Ja mä olin varmaan sitten se helpoin tapaus, joka sanoi joo, kun kysyttiin. Itselle tuli pikkusen yllätyksenä toi Extomerin lähtö, koska kuitenkin isot linjat on kuitenkin teidän tarinaan mennyt sinänsä oikeaan suuntaan tässä. Niin jos vielä kysytään näin päin, että minkälaista niin kuin muutosta te toivoisitte, että uusi toimitusjohtaja tuo tähän Taalerin kehitykseen? No mä luulen, että se on nimenomaan sillä tämän myynnin puolella ja siinä, että me saadaan avattua nyt sitä meidän omaa kansainvälistä myyntiä ja tuotuu se tuki alkaa nyt siihen niin kuin Aktian jakelun niin kuin rinnalle, mikä siellä on. Se on semmoinen, missä tarvitaan niin kuin mun mielestä selkeä niin kuin, miten sanon, vaihde silmään, että vitosvaihde päälle, että päästään niin kuin oikein kiihdyttämään. Just näin. Tai kiihdyttää, silloin me jo rullataan, mutta joo, yes. Sä ymmärrät. Kyllä. Joo. Mennään tuohon kolmannen kvartaalin numeroihin. Teillä ehkä niinku oma fiilis noista numeroista, että tämä on edelleen vähän sekavaa, koska teillä on paljon tapahtuu ja selkeästi tämmöinen murrosvaihe päällä, mutta operatiivisesti sehän oli ihan ok kvartaali. Mä oon samaa mieltä. Musta se oli just sitä, mitä nyt tällä hetkellä niinku tuosta niinku ulos saadaan. Ja tietysti niinku puhun pääomarahastoliiketoiminnasta. Karattiahan menee erittäin hyvin. Just näin. Mennään tuohon pääomarahastoon vielä tarkemmin. Miten se ylösajo sujuu tällä hetkellä? No se sujuu aikataulussa. Me tiedetään, että se on niinku investointivaiheessa olema. Ja nyt kun meillä on tällä hetkellä se yksi jakelija Aktia, niin sähän et voi kaikkea työntää myöskään sinne niinku samaan putkeen niinku tietysti mielessä samanaikaisesti. Jokainen tietää sen, että jos sulla on niinku 3 ja 4 tavaraa niinku samaan aikaan myynnissä, niin ei sit tule mitään. Jolloin meidän on pakko niinku jaksottaa sitä asiaa. No nyt siellä on se asuntorahasto 8 ja sitten sen jälkeen tulee seuraava, se meidän bioteollisuusrahasto, ja sitten me katsotaan sitä pipeline niin kuin yhdessä Aktian kanssa niin kuin eteenpäin. Eikä niin, että me niin kuin päätetään täällä, että tämä pitää nyt saada niin kuin tästä niin kuin, menee eteenpäin. No se on niin kuin se yksi juttu. Toinen juttu on se, että se niin kuin henkilöstö, se staabi on niin kuin siellä kondiksessa. Ei ole niin kuin tarvetta enää lisätä. Meillä on oikeasti hyvät ihmiset tekemässä, ammattilaiset tekemässä duunia. Ja nyt me ollaan niin kuin siihen, se on niin kuin meille investointu, me ollaan siihen rakennettu, me ollaan siihen investoitu. Ja nyt sitten ruvetaan, niin kuin, ja sen takia mä nostin sen oman myynnin niin kuin tärkeämmäksi asiaksi, koska meillä on ne kaikki palikat kunnossa. Ja nyt vaan sitten kaasua lisää. Mites jos niin kuin sijoittajille vielä haetaan konkreettia, mitkä on ne konkreettiset seuraavat askelmerkit, mitä pääomarahastoissa pitäisi tapahtua? Se on varmaan selkeä, että asuntorahasto 8 pitää saada myytyä, eikö näin? Yes, mitä muuta? No, mitä sijoittajan pitäisi seuraa on se, että kun jos otetaan nyt kiinteistöt esimerkkinä, niin joo, asuntorahasto 8, siellä varmasti tulee siinä portfoliossa jotain exittejä edelleenkin. Siellä on sitä vanhaa kantaa, mikä meillä on ollut siellä Taalerin niin legasin, varainhoidon legasin ajalta. Se on toinen asia, mitä sillä rintamalla tapahtuu. Kolmas on sitten seurata sitten, miten se mandaattibisnes niin kehittyy siellä. Bioindustrin puolella se on tietysti helppo, koska se on tämä eka fundi. Se on niin kuin niiden käyntikortti nyt sitten siihen seuraavaan. Ja siinä on hyvä, että on se, että me ollaan tehty jo paljon duunia siinä niin kuin etupeltoon, että kun me saadaan ne rahat kerättyä, ne pystytään aika nopeasti niin kuin, sijoittamaan ne myöskin. Joka tarkoittaa sitä, että kun me saadaan se klousattua, me voidaan kerätä sitten 2. Ja tämähän on niin kuin se, mitä me niin kuin pyritään niin kuin rullaamaan niitä rahastoja eteenpäin. Eli Energia on hyvä esimerkki niin kuin siitä, miten se niin kuin toimii. Eli sitä pitää seuraa. Kyllä. Mites sitten tämä Aktia-yhteistyö, eteneminen? Ainakin niin oma fiilis on se, että molemmilla on kova halu tehdä asioita, mutta se liikkuu aika hitaasti. Ehkä molemmilta osapuolilta on vähän havaittavissa ainakin mun mielestä, että se
ei etene ihan siinä kulmakertoimessa kun pitäisi. Onko tämä oikea tulkinta vai mitä siitä näet? No siis se on varmaan se fiilis on varmaan niin kuin ihan oikein, mutta se ei ole totuus sen takia, että tietysti me ollaan niinku, siitä on niinku toukokuusta aika lyhyt aika kuitenkin nyt marraskuuhun, jolloin tämä asia tapahtui. Ei meillä ollut silloin vielä niinku kesällä lanseerata asuntorahasto 8. Nythän me vasta niinku oikeasti ponnistetaan tätä yhteistyötä, kun tämä 8 on myynnissä, mitä se käytännössä tarkoittaa. Muilta osin se yhteistyöhän on aivan loistavaa. Niinku me pystytään yhdessä sopimaan asioista, yhdessä katsoa sitä pipelinea, yhdessä katsoa niitä asioita, mitä siihen niin kuin, sen yhteistyön eteen voidaan niin kuin tehdä. Myynnin tukee, et cetera, tämmöisiä asioita. Et se on niin kuin ajoituskysymys. Just näin. Enemmänkin. Tuossa raportissa yksi erittäin niin kuin silmiinpistävä asia oli toi vanhojen tuulirahastojen nämä tuottopalkkiot. Te arvioitte, että tuutte kirjaamaan niistä 20 miljoonaa noin tässä tulevien vuosien aikana. Tämä summa on, tämä on todella merkittävä niin oikeastaan kaikilla mittareilla teille, ja tämä on merkittävästi enemmän, mitä mä itse olin laskenut varovasti, että näistä voisi tulla. Niin avaako vähän tätä taustaa, että miten tähän 20 miljoonaa on niin kuin päädytty, ja koska tämä voisi sieltä tulla, kuinka varma tämä on, että se tulee? Joo, no siis miksi tämä nyt niinku tavallaan selvisi meille tämä asia, ja johtuu siitä, että me tehtiin siellä niissä yksittäisten puistojen projektirahoituksien uudelleenrahoitus yhdellä isolla niinku lainalla, jolla ne on kaikki uudelleen rahoitettu niitä asioita. No tämä tarkoittaa sitä, että me voidaan niinku nostaa sitä leveragea siellä niissä salkuissa, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan palauttaa sijoittajille pääomia aikaisemmin kuin me niin ajateltiin. Eli nyt me käytännössä palautetaan kaikki pääomat, mitä ne on sinne sijoittanut, joka nostaa sitten sitä sille loppuajalle olevan tuulirahastojen niin kuin, irriä tietyssä mielessä, josta tulee sitten tuottoa sijoittajalle, joka on puhdasta tuottoa. Eikö se olisi mukavaa, jos sunkaan ei tarvitsisi laittaa rahaa kiinni mihinkään siitä huolittumatta, sä saat tuottoa. ja siitä tulee sitten se mikä lasketaan se tuottopalkkio. No, kuinka varmaa se on, niin se on tietysti tämän hetken tilanteen mukaan laskettu se arvio, mikä siitä tulee, ja me tullaan kirjaamaan, sen takia käytetään varovaisuusperiaatetta sen tuottopalkkion kirjaamisessa, joka tullaan sitten kertomaan niin kuin tilinpäätöksen liitetiedossa, että mikä se on se varovaisuusperiaate, mitä me siinä käytetään. Ja sitten me jaksotetaan se jollekin ajalle, oletetulle sille juoksuajalle, mitä siinä fundissa on niin kuin, takana. Ja siitä se sitten tulee. Ja nyt me sitten kirjataan sitä sinne meidän tilinpäätökseen varmaan jotain 1,5 miljoonaa kvartaalia. Just näin. Selkeä. Sitten kuluista. Teidän kulutaso tuli ihan reippaastikin alas itse asiassa. Ja se tuli tuolla niin kuin konsernitoiminnoissa ja myös niin kuin oikeastaan mistään segmentistä ei saatu mitään niin kuin oleellisia kuluylityksiä. Onko tämä nyt se kulutaso, millä te menette tästä eteenpäin? Onko teillä niin kuin, varmaan pääomarahastot ja konserni on se keskeinen kysymys, että onko siellä niin kuin, onko tämä se henkilöstömäärä ja muuten kulutaso? No henkilöstömäärän osalta niin kyllä. Vastaus on se, että tämä on se kulutaso. Jos se 2/3 meidän kuluista on henkilöstökuluja, niin kyllä jees. Siinä 1/3 kulujen joukossa, siinä on vielä niin kuin tekemistä siinä mielessä. Ja esimerkkinä on just nämä meidän IT-kulut, jotka me ollaan nyt uusittu se, ja niin kuin ennätysajassa saatiin hoidettua se TSA-sopimus pois Aktian kanssa niin, että tavallaan se ei enää rasita meitä. Ja meillä on nyt oma ihan standalone niin kuin systeemi, ja se puolittaa noin niin kuin about meidän niin kuin nämä ICT-kulut. Et sieltä niin kuin tulee vielä vähän lisää. Just näin, mutta sä oot niin luottavainen, että tällä kulutasolla pystytään, tai niin kuin tällä suunnilleen oikealla pallokentällä. Kyllä ollaan tällä hetkellä. Yes. Sitten Garantiasta. Garantia-raporttihan oli muuten oikein mallikas, mutta se teidän raportoitu ylärivi polki paikallaan, ja sitten kuitenkin tässä tulosinfossa te puhutte, että Garantia kasvo erittäin kovaa. Avaako vähän, mikä tässä on taustalla, koska tämä on ehkä vähän hämmentävä, että ehkä niin kuin mun näkemys oli, että niin kuin mä katsoin sitä, niin Garantia oli ehkä vähän pehmeä, ja taas te itse olitte niin kuin erittäin tyytyväisiä. Juuri siihen. Näin, joo. No siinä on muutama asia. No ensimmäinen asia on niiden se maksutulon, niin kuin, miten se kirjataan tavallaan. Että mehän joudutaan se maksutulo, mikä me saadaan sisälle niin kuin jaksottamaan. Ja silloin se ei näy niin kuin samalla tavalla tuloksessa niin kuin kuukausitasolla kuin mitä se niin kuin bruttomaksutulo mielessä niin kuin meille on. Niin kuin mä sanoin, me tehtiin syyskuussa kuitenkin niin kuin Garantiassa niin kuin ennätystulos siltä osin. No sitten kun sitä vertaa niin kuin edellisvuoteen, niin siinä on se probleema, että se tuote miksi on muuttunut. Eli kun meillä on sekä niin kuin yritysvastuita että kuluttajavastuita, niin tällä hetkellä nyt kuluttajavastuut on noin 2/3 siitä
koko vakuutus takauskannasta ja 1/3 on yritysvastuut. Niin kun tämä muuttuu, tämä shifti, niin se muuttaa sitten niin lyhyeltä niin tässä raportoinnin näkökulmasta näitä lukuja, mutta siitä se oikea tilanne on se, mitä pitäisi seurata, on niin se FASSin mukainen maksutulo, mikä sieltä tulee. Eli siellä niin isossa kuvassa tavallaan se asuntolainaportfolio kasvaa edelleen. Se kasvaa edelleen ja juuri näin, ja sitten meidän tehtävä on nyt sitten hakea siihen yritysvastuupuolelle myöskin niin kuin uusia tuotteita. Meillä on tuoteaiheita, joita jo niin kuin pilotoidaan asiakkaiden kanssa, ja mä uskon, että sekin kasvaa sitten niin kuin sieltä jatkossa. Ja täytyy niin kuin muistaa se, että koko sen niin kuin Garantian myös se riskiprofiili on niin kuin muuttunut ihan toisenlaiseksi. No ei ihan toisenlaiseksi, mutta muuttunut siitä, mitä se on ollut niin kuin 2 vuotta sitten, kun me tehtiin se strategiamuutos. Just näin. Miten sä oot ollut Garantian hallituksen puheenjohtaja pitkään, niin käytän tilaisuuden hyväksi, kysyn sitä, että miten sä näet Garantian osana Taaleria? Koska se on vähän semmoinen, sen osuus arvosta on kuitenkin tosi iso, mutta samaan aikaan niin se on luokiteltu tämmöiseksi hämäräksi strategiseksi sijoituksi. Pitääkö sitä ajatella jonain niin tämmöisenä osinkokoneena, mikä on myynnissä, jos oikea hintalappu tulee vastaan, vai miten sä näet tämän? No siis mä näen Garantia sillä tavalla, että miksi se on luokiteltu tämmöiseksi strategiseksi sijoitukseksi, johtuu siitä, että mehän ollaan Garantialle niin kuin financial sponsor. Eli me ei halutakaan olla sen niin kuin emoyhtiö, vaan me olemme vain financial niin kuin sponsor. Eli se on meille niin kuin erittäin hyvä sijoitus tällä hetkellä, joka tuottaa niin kuin osinkovirtaa nyt niin kuin Taalerin näkökulmasta, ja se on erittäin hyvä yhtiö, joka kuitenkin myös tukee niin kuin sitä meidän toimintaa. Kyllä me tehdään niin kuin energialiiketoiminta esimerkiksi tarvii Garantian palveluita. Et kyllä siellä löytyy näitä synergioitakin sieltä alta. Ja en mä näe siis, mun mielestä Garantia on edelleenkin osa Taaleria niin kuin tästä eteenpäin. Just näin. Joo. Okay. Sitten vielä tuohon pääoman allokaatioon. Te pääsitte eroon tästä surullisen kuuluisesta Rava-ryhmittymästä vihdoin, ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että teidän tase on ihan nyt virallisesti räikeästi ylikapitalisoitunut jopa niin kuin regulaattorin näkökulmasta, kun tämä regulaattori ei enää sano mielipidettä tähän asiaan. Ja mun on ainakin niin kuin vaikea analytikkona nähdä, että pystyisitte sen ison pääomamassan laittamaan nykyliiketoimintaan takaisin mitenkään järkevästi. Niin miten sä oot yksi foundereista. Joo. Kysytään näin päin, että mitä se niin kuin sinä ja muut founderit, mitä te haluaisitte nähdä tällä pääomamassalla tehtävän? Joo. No 2 asiaa oikeastaan hyvin yksinkertaisesti. Lyhyellä jänteellä tai keskipitkällä jänteellä, niin kyllähän se raha pitää laittaa tuottamaan. Ja joko sen laittaa tuottamaan yhtiö tai sitten sen laittaa tuottamaan se osakas. Ja se on niin kuin vaihtoehto, eli se jälkimmäinen on sitten se osinko. No mitä sitten se yhtiö voi sille tehdä, niin tämähän on nyt just se, mistä me käydään niin strategisesti niin keskustelua, että mitä me tehdään, mihin me nyt se raha tai mihin ne investoinnit niin kohdennetaan sitten seuraavaksi. Ja ei mulla ole nyt tässä sanoa sulle, että mihin ne sinne laitetaan, mutta me tehdään oikeasti koko ajan töitä, että me löydetään se ratkaisu, millä me saadaan niin se seuraava steppi koko Taalerin niin toiminnassa niin esille. Kyllä sitten, kun se on valmista, niin me kerrotaan kyllä siitä kaikille. Te olette tuosta vielä tuohon liittyen, te olette aikaisemmin niin kuin sanonut strategiayhteydessä, että te olette aikaisemmin fokusoituneempi, että te pyöritte tämän niin kuin vaihtoehtoisen sijoittamisen, impact-sijoittamisen puolella, niin mä oletan, että tämä viittaa siihen, että te etsitte sieltä sektorista, että te ette hae niin kuin... Saattaisi oikeassa, joo, ettei me nyt lähdetä niin kuin aitojen ulkopuolelle hyppilemään. Yes. Sitten vielä aikataulusta tuohon liittyen. Jos mainitsit keskipitkä aikaväli, mitä onko se niin tämä nykyinen strategiakausi, eli pari vuotta vielä käytännössä? No just näin, nykyisen strategiakauden aikana. Eli niin voisi ajatella, että siellä loppupäässä sitten, tai sen lopussa, niin se tase näyttäisi siltä, miltä te haluatte sen näyttämään going forward tavalla tai toisella. Joo, mutta in the meanwhile kyllä me nyt edelleen jatketaan sitä meidän osingon jakopolitiikkaa, mikä me ollaan määritelty. Kiitos Kari. Kiitos.